Pitstokli Innomniesta, hei. Ja tämä on mun blogivideo, eli vlogi. Tällä viikolla puhutaan uustuotesta Reflector 2. Reflector 2 on semmoinen peilaussovellus, mikä voi asentaa PC tai Macilla, ja että sä voit peilaa sun iPadit tai Android-laitteet ihan Macille. Mutta on sitten muutama uut asiat tai lisäiset, mikä ei oli aikaisemmin VSO Reflectorissa, ja tässä videossa sitten haluan näyttää enemmän. Ja heti ensivaikutukset. Eli idea on, että me voi sitten peilaa iOS sekä Android-laitteet tällä yhdellä koneella, vaikka se olisi PC tai Mac. Ja okei, toimii ihan ok. Tällä hetkellä kaikki laitteet on samalla langaton verkolla, paitsi oli mainittu, että olisi mahdollinen edes jos ne on erillä langaton verkolla. Mutta näköään, että ei se toimi niin sujuvasti. On mahdollinen sitten tulee tai yhdistää sun mobiililaite tähän koneeseen myöskin QR-koodin ja semmoinen 6 kirjaimen koodin kautta. Eli tarkoituksena, että miten jos oppilas ei tarvitse olla edes samalla wifi-verkolla, voi olla kotona ja jakaa heidän iPad-näytä. Testamassa toimii ihan silloin tällöin, että ei ole 100% varma, että kyllä se toimii, mutta kun olen saanut se toimimaan, se on ollut myöskin sellaisella verkolla, missä laitet ei löyty toisensa. Eli tämä on opetus, eli siis kouluverkko, laitet ei saa löytää toisensa siellä, mutta silti se saa se toimimaan 50% aikaa, että ei ole aina ihan varma. Mutta toinen asia, mikä haluaisin näyttää myöskin, että ainakin iOS-puolella, jos mä nyt lopetan se peilaaminen ja avaan tätä Student, eli Reflector Student appsi, eli nyt mä saan nähdä noin muita laitteet, mikä peilaa. Silloin, kun se toimii. Eli on se vähän sellainen kökkö. Sanotaan, että nyt mä lopetan se peilaaminen, aloitan se taas, ja nyt se näkyy. Että nyt mä saan nähdä mun Android-laite iPadilla. Eli tarkoitus on, että luokassa yksi opiskelija kerralla jakaa, ja kaikki muut saa nähdä vaikka heidän omalla laiteella. Mutta tällä hetkellä niin se ominaisuudet on puuttu, eli kyllä saa nähdä muiden laitteet iPadilla tai sitten se Macilla, mutta sitten mitä sitten Android-laitteella? Se jäi puutu. Ja täällä sitten on se esimerkki siitä koodista ja se QR-koodista. Että anteeksi, en näytä se ihan kokonaan, että ei kaikki alka yhdistää mun Macille milloin kun ne haluatte. Joo, loppujen lopuksi hyvä idea, jos oli sitten ihan toimimassa aina ja voi luottaa siitä, olisi hieno tuote. Eli kun sä haluat peilaa yksi laitesta seinän, eli tykille tai sitten kaikille muille. Mutta vähän bugillinen, toivottavasti sitten tulee uudet päivitykset pian. Kiitos katsomassa.